No niin, moro. Mitäs kuuluu? Mikäs kunto? Hieno homma, joo, ei tässä mitään. Kuule kaikista ei ole turva-alalle oikein. Ja ei pelkästään vaan, ettei ole, vaan ettei kerta kaikkiaan voi sovellu koko alalle. Ja sehän siitä tekeekin semmoisen hauskan jutun, että moni sellainen, joka ei todellakaan sovellu alalle, nimenomaan haluaa tälle alalle. Kyllä mäkin silloin aivan alussa silloin kun pääsin armeijasta 84, niin menin baarin ovelle töihin ja otin tällaisen takin päälle, kauluslaatat ja tällaiset, ja mietin, että minkälainen olento tai niinku, minkälainen tää mun tyyli sitten pitäisi olla, että onko mä joku kova jätkä vai miten mä alkaisin tätä niinku purkaa itselleni, ja siitä hetkestä alkaen mä lähdin aika aktiivisesti miettimään tätä, että millainen mun pitää olla oikein tässä ammatissa. No, mä muistan joskus silloin 2K-taitteessa, silloin kun myin meidän portsariosaamistamme sellaiseen tälle S-ryhmälle Helsingissä, joka oli noussut sellaiseksi täysin ekonomikapitaaliseksi, laskentakapitaaliseksi systeemiksi, ja eivätkä arvostaneet oikeastaan mitään muuta kuin hintalappua, niin ovitoiminta muuttui siihen aikaan silloin 90-luvun jälkeen niin vaan pakolliseksi numeroksi, joka piti hoitaa mahdollisimman halvalla alta pois. Ihmiset oli alkanut luottamaan siihen lainsäädäntöön niin, että kyllähän kaikki, kun joku pannaan vaikka lappu johonkin hemmetin sanelulaitteen päälle, että järjestyksenvalvoja siinä se sanelukone sanoo sitten, että joo, että nyt sulta on tarjoulu päättynyt ja voisitko poistua. Että ihmiset niin kuin sillä uskoo ja lähtee. Ja tottelee niin kuin jotain käskyjä. No tähänhän me vanhan liiton ukot ei oikein haluttu ryhtyä ollenkaan tämmöiseen ääliömäisyyteen. Ja no, he avasi silloin, tämä S-ryhmä avasi silloin Kallion kurviin ensimmäisen kalliin olutbrändiravintolan, samoin kuin sinne Kamppiin ja tällä lailla. Ja no niille oli tarjottu tietenkin näiltä halpavartiointiyhtiöiltä silloinkin, niitä pumpsahteli esille vähän joka kolosta niitä halpavartiointi-ovimies kauppiaita, ja tietääkseni yksi halvimmista oli 16,90 € tunti tarjota ovimiehiä baariin. Ja mä sanoin pokkana vaan, että hei, meidän ukot maksaa kuulkaas 32,50 plus alvia sillä piste. No siihen aikaan oli noi pressavaalit just ohi, ja mä sanoin, että mä saan noita Sauli Niinistön ständejä teille seisomaan 9 € tunti. Ja voin taata, että nekin on hyödyllisempiä kuin ne räkänokat, jotka tulee tekemään teille todennäköisesti vaan vahinkoa tänne oville. Nimittäin nämä standit seisoo vaan lappu rinnassa aiheuttamatta minkäänlaisia ongelmia. Ja tällä lailla. No, tiedättekö mitä tapahtui? Ne osti meiltä kaikkiin oluthuoneisiin meidän portsarit. Ja kun meni ekaa vuoroa tekemään sinne kurvin ravintolaan, niin se ravintolapäällikkö soitti sille pomolle, jonka kanssa mä olin tehnyt sen sopimuksen, että en ole muuten sit ikinä nähnyt meidän baareissa portsaria, joka heittää asiakkaita sisälle.
tämä oli niinku täysin muuta, mitä hän oli odottanut. Siis rahoilleen vastinetta. Tätä nämä tyypit ei vaan ollut koskaan niinku ymmärtänyt ja tajunnut. Että miten arvokas on sellainen portsari, joka on huumorimies, mutta todella jämerä kaikin puolin ja hoitaa hommat. Mutta koko ajan tekee asiakkaista hyvän tuulisia ja niin edespäin. Niin että siellä se portsari, joka on töissä, niin se koko ajan näkee, että se kassan pitää kilistä. Jos ei se kassa kilise, niin mulle ei ole huomenna töitä. Se on ihan yksinkertainen kaava. Kouluttajana tietenkin näki monia sellaisia, joille ammatinvalinta ei ollut ollenkaan luontainen, vaan jonkinlainen elämänkolhun laastarisysteemi. Muistaa aikoinaan, kun asuin armeijan jälkeen siellä pohjoisessa pikkukaupungissa, jossa pääsin tutustumaan paikallisiin poliiseihin, kun tein heille punttiohjelmia ja tällä lailla. Niin siellä yksi poliisi oikein silminpistävästi näkyi, kun se ei kuulunut joukkoon. Ja sehän sitten selvisi myöhemminkin, että hänen luonteessaan ei vaan istunut saman katon alle muiden poliisien kanssa. Se ei vaan kerta kaikkiaan sopinut siihen rasiaan. Se oli heti siellä sen näköinen, että tämä ei niinku kuulu tänne. Että ei. Tämä oli täysin selvästi hakeutunut ammattiin jonkun oman alemuskompleksinsa vuoksi. Eikä suinkaan poliisityön takia, että sillä ei ole niinku intuitio lähteä poliisityön takia poliisiksi, vaan laastaroimaan omaa alemuuskompleksiaan. No kaveri pääsikin sitten kesken virkansa täyshoitoon mielisairaalaan. Ei se pää kestänyt sitä sitten alkuunkaan ja sitten se joutui ihan kesken työvuoron, niin se ohjattiin hoitoon. Ihan sama käänteisesti toisinpäin. Kovimmatkaan jengipomot, ne on mitä pehmeimpiä ja vielä pehmeimpiä. Ei ole oikeasti olemassa mitään kovia jätkiä. Jokaisella on pehmeät kohtansa. Ja jos jossain on kovuutta löytyykin, niin se löytyy oikeastaan lähinnä hermojen hallinnassa. Ja tässä kohdassa nimenomaan lapsuuden turvallinen kotikasvatus on ollut on tärkein elementti nostaa sitä itsetuntoa, semmoista niin. Jossa annettiin selkeät rajat ja auktoriteettien kunnioitusta ja muuta. Ja muuten käy niin, että nämä vaan esittää kovaa jätkää ja teini-ikään tultuaan, niin on sisältä pehmeitä kuin vaahtokarkit, mutta ulkoa päin tosi kovia. Muistan aikanaan, kun olin vartijana Pohjois-Helsingissä erässä kauppakeskuksessa, jossa me saatiin sitten sieltä niiden nuorten vartijoiden omien tuttavakontaktiensa kautta kuulla huhun, että somalinuoret, skininuoret ja somalinuoret ottaisi yhteen illalla meidän vartioimisalueella. Ja niinpä me osattiin valmistautua tällaiseen tapaukseen vähän niin kuin ennalta ja saimme 1 tai 2 poliisipartiotakin sinne tueksi muilta kiireiltä, ja koska ei ollut mitään varmaa, niin eihän me voitu niin kuin tietää. Ja poliisipartioon saatiin tueksi siihen ja jengit alkoi kokoontua selkeästi siihen paikan päälle ja näin me heti päästiin poimimaan näiden kummankin johtajat pois saman tien siitä. Ja loppuporukka oli niin kuin kanalauma ilman käskiä.
Ja eihän ne siinä jaksanut kauan harhailla ja hortoilla, kun ne sitten läks tiehensä siitä. Meillä oli 2 kiinniottotilaa. Ja mä itse nappasin sen skinhead-pomon siitä, mitä lie 17-18-vuotiaan räkänoka haltuuni ja vei sen meidän kiinniottotilaan odottaa poliisin noutoa sitten. Ja no siellä kiinniottotilassa tämä alkoi itkeskellä ja avautua raskaana olevasta tyttöystävästään ja elämän kyyneli silmistiin elämänsä kaikista vaikeuksista. Ja just äsken se oli niin maailman kovinta jätkää esitti, että kovempaa jätkää ei maailmasta löydy muuta kuin korkeintaan Chuck Norris. Ja tää uhos hakkaamassa kaikki somalit siihen riviin ja voi. Turvaala on verrattavissa tähän systeemiin aika lailla pitkälle väkivallan kautta keskittyen sellaiseen väkivallan uhkaan tai johonkin pahan uhkaan. Koska me ollaan jatkuvasti tietenkin tekemisissä väkivallan uhan kanssa. Ja jotkut vaan hakeutuu oman huonon itsetuntonsa vuoksi turva-alalle vartijaksi tai portsariksi tai poliisiksi toivoen niin kuin omassa sisimmässään sen olevan niin kuin täyteaineena paikkaamaan jonkun sisimmässä sydämessä olevan aukon, joka siellä on, jota se ei kuitenkaan tee eikä kykene tekemään. Että ei tämmöiselle alalle tuleminen paikkaa sitä, mikä on ongelma jossakin lapsuudessa tai jossain siellä, se alemuskompleksi. Ei se vallan saamisella monesti mitään muuta tee kuin pahentaa vaan niitä asioita. Ja näin syntyy erittäin arvaamattomia, vaarallisiakin ja huonoja turva-alan työntekijöitä. He tulee alalle laastaroimaan huonoa itsetuntoa ja osa näkyy sitten täällä ovimaailmassa tarpeettomana väkivaltaisuutena ja samoin sitten vartijan ominaisuudessa. Mutta siellä kuitenkin pääsee aika äkkiä työttömyyskassalle, koska siellä ollaan koko ajan valvonnan ja tarkkailun alla. Mutta portsarit, ne saattaa olla tämmöinen huono ihminen, niin sanottu ei ollenkaan valmis tälle alalle, niin saattaa olla täysiä, sanotaanko mulkkuja, pitkäänkin ja kiusaamassa ihmisiä jossakin ovilla, ennen kuin ne sieltä sitten joku poliisi pongaa pois, että et sä todellakaan niin sovi alalle ja vievät sitten laput pois. Vanna Vii kova jätkä. Ja nämä kun hakeutuu turva-alalle, päättää ryhtymisestä turva-alalle. No, hyvänä esimerkkinä oli kerran tapaus, kun erässä hotellissa oli yrittänyt joku käydä varastetulla pankkikortilla ostaa tupakkaa ja suuntasi siitä sitten, kun lähti pakosalle sen korttinsa kanssa, niin läheiseen kauppakeskukseen, jonne sitten meille hälytyskeskukseen saatiin puheluun nopeasti ja mä pääsin aika äkkiä paikalle, meni varoittelemaan niitä sitten sen asiakkaita siellä ja ilmoittelemaan paikallisvartijoille ja kassahenkilökunnalle tämmöisestä korttihuijarista, jolla on varastettu kortti mukana, että niin. Mä sain nopeasti ne kassat varoitettua asiasta ja kyselin sitten, että missä se meidän paikallisvartija oikein on. Kassalla sanottiin, että no se on jossain tuolla karkkihyllyjen välissä oli viimeksi ainakin ja sitten kun mä
menin sinne karkkihyllylle. Mä huusin, että onko täällä paikallisvartijaa ollenkaan. Ei kuulunut mitään eikä näkynyt mitään. Ja siinä seisoi semmonen Haribon karkki-standi, semmonen, te tiedätte se Haribo-nukke. Tai siis semmonen ukko, mikäli, että tämmönen 150 senttiä, ei kovin pitkä. Missä lie? Mua varmaan tuohon rintalastaan jossain siellä. Niin mä sitten, niin se oli sen Haribon nuken takana. Katse maahan. Hartiat oli niinku ihan kyyryssä näin ja katso maahan suuntautuneena ja siellä se kyyhötti siellä Haribon standin takana. Että voi luoja. Että hetkinen. Mä en sanonut sille mitään, mä vaan, että aha. Ja lähdin käveleen. Ei sille kannattanut sanoa mistään pankkikortista eikä mistään. Siellä se seiso vaan ja jos sinne joku tulisikin, joka haluaisi vaikka varastaa koko kaupan, niin sehän veisi sen nenän edestä. Ja tämähän ei tekisi asialle yhtään mitään, ellei korkeintaan sen kalsareiden värimuutosta lasketa mukaan. Semmoinen tappaus. Mut joo, tämmöstä se on vartijoiden ammatinvalintakin, että kyllä siinä täytyy olla niin kuin perustua se koko ammatti siihen, että sulla on edes niin kuin, sulla on niin kuin itsetunto semmoisessa kunnossa, että sä pystyt ainakin nauraan itsellesi ja sä kestät niin kuin tilanteita, erilaisia tilanteita. Näin. Jos tykkäsit videosta, niin painele tykkää painiketta ja tilaile kanava. Nähdään viikon päästä. Moro.